Oikein hyytävää iltaa kaikki rakkaat katselijat ja tervetuloa tänne Ossin Leffa-arkisto kanavalle Kauhun 31 päivää ohjelmaan. Ja tänäänhän meillä olisi sitten vihdoin ja viimein luvassa jotain muuta kuin Hammerin Dracula-elokuvia tai Vincent Price-elokuvia. Tämähän on nyt sitten 11. jakso tätä Kauhun 31 päivää videosarjaa. Ja neljännestä jaksosta eteenpäin, niin meillä on ollut pelkästään näitä Hammerin Dracula-jatko-osia sekä sitten kaksi Vincent Price-leffaa. Eli nyt mennään niin sanotusti jo eteenpäin, että kyllä tämä omalla tavallaan vähän puuduttavalta on tuntunut, että kun katsonut noita leffoja, niin jotenkin tuntuu, että on jäänyt junnaamaan paikoilleen, että niin kuin voisi katsoa jotain muutakin välillä. Mutta eilisessä videossa mähän lupasinkin jo, että meikäläinen katselee George A. Romero-elokuvan. Ja se on vuodelta 1972 ja se kantaa nimeään Season of the Witch. Toki tämä Season of the Witch ei ole alkuperäinen nimi tälle elokuvalle. Silloin kun tätä tehtiin, niin tämän tuotantonimi oli Jack's Wife. Varmasti johtuu siitä, että elokuvan päähenkilö on yhden Jack-nimisen henkilön vaimo, ja tämä elokuvan viimeinen laini on Jack's wife, tai jotain sinne päin, että oh, don't you know her? She's Jack's wife, tai jotain tämmöistä. Sitten tämä elokuva on tunnettu myös nimellä Hungry Wives. Se syy, minkä takia mä nyt halusin katsella tämän elokuvan uudestaan tätä ohjelmaa varten, on se, että mä taisin pari vuotta sitten tilata tämän CD-onista, ja mä sit katselin tän, mutta mulle jäi semmoset muistikuvat tästä elokuvasta, että tää jätti vähän kylmäksi, että tää ei ollut mitenkään niin ihmeellinen, että oikeastaan se George A. Romeron nimi sai mut tän katsomaan, että en mä ollut kuullut tästä mitään niin kuin hirveitä kehuja tai muutakaan vastaavaa. Mutta mä päätin antaa tälle uuden mahdollisuuden ja nähdä sitten, että oliko mun muistikuvat nyt ihan väärässä vai olinko mä kenties ihan oikeassa. Tässä elokuvassa Jen White-niminen näyttelijätär näyttelee tällaista Joan Mitchell-nimistä naishahmoa. Hän asuu miehensä Jackin kanssa ja sitten hänen tyttärensä kanssa jossakin päin Yhdysvaltoja. En muista mainittiinko sitä missään vaiheessa tässä, mutta veikkaisin, että kun on George A. Romero kyseessä, niin tämä on varmaan kuvattu jossain Pittsburghissa. Tämä Joan on semmoinen hahmo, joka näkee paljon painajaisia ja se on kauhean turhautunut sen elämään jollain tavalla. Ehkä sen takia, että sen tytär on kasvanut vanhaksi ja sen mies on hirveästi töissä ja kaikkea tämmöistä ja sitten se käy psykiatrilla puimassa näitä hommia. Mutta itse elokuvahan alkaa heti parilla Joanin painajaiskohtauksella ja niitä tulee muutamia tässä elokuvan aikana, mutta nämä ensimmäiset painajaiskohtaukset jäi mulle parhaiten mieleen. Tämä alkaa ihan semmoisella, että tämän Joanin niin kun mies kohtelee sitä kuin jotain koiraa, että se niin kun on lähdössä johonkin vissiin bisnesmatkalle ja sitten se laittaa sille kaikki talutushihnat ja vie sen niin kun johonkin kenneliin ja sitten George A. Romero on se kennelin omistaja, se tulee niissä sen signaturi aurinkolaseissaan tulee siihen silleen, tai kun sillä on ne semmoiset tietynmalliset silmälasit ja aurinkolasit, niin sitten se tulee niissä ja laittaa sen sinne häkkiin ja sitten ne puhuu jotain, joo, että mä oon 2 viikkoa pois, mä tuun sitten hakemaan mun vaimon täältä. Ja sitten toisessa painajaisessa, mikä tulee heti sen perään, niin siinä se on niin kuin omassa kodissaan, mutta joku äijä briefaa sille niin kuin kaikkea niin kuin juttuja, että kertoo, niin kuin, että mistä se löytää kaiken sieltä kämpästä ja niin poispäin, että ikään kuin se olisi niin kuin tullut omaan kotiinsa johonkin lomakohteeseen ja sitten se alkaa menee tosi sekavaksi silleen omalla tavallaan. Mutta tämän elokuvan juoni on selitetty hyvin lyhkäisesti. Siis tämä Joan on vaan tämmönen niin kuin, se on keski-ikää lähestyvä nainen, joka selkeästi niin kuin struklaa niin kuin elämänmuutoksien kanssa. Mikä sitten ajaa siihen, että se vähän niin kuin alkaa kehittää itselleen niin kuin omaa elämää tai silleen, että se tajuaa, että sen pitäisi niin kuin nyt ruveta elämään sitä omaa elämää, että kun sen tytär on kasvanut vanhaksi ja mies ei niin paljon niin kuin selkeästi huomioi sitä ja ei tarvii sitä ja niin edelleen. No se, miten tämä Joan sitten alkaa elämään tätä omaa elämää, on se, että se harrastaa seksiä parin otteeseen jonkun niin kuin tyttärensä opettajan kanssa, mutta tämmöisen nuoremman miehen kanssa kuitenkin pettää omaa miestään.
Ja sitten se kuulee joltain kaverilta, että joku niiden kaveri harjoittaa niin kuin witchcraftia eli noituutta, niin sitten se on silleen, että no mä voisin alkaa sitä kanssa harrastaa sitten. Toki tämä noita-harrastus ei tule silleen niin kuin saman tien tässä elokuvassa tälle Johnille mieleen, vaan se niin kuin sitten pikkuhiljaa niin kuin goes into it. Ja sitten tämä John jatkaa näiden painajaisten näkemistä ja sitten loppuviimein, kun se mies tulee joltain reissulta himaan tämän elokuvan loppupuolella, niin sitten se näkee just jonkun semmoisen painajaisen, missä semmoinen maskipäinen joku murhaaja kautta ukko jahtaa sitä siellä niiden kämpässä. Ja kun tämä John herää siitä, niin se mies on just kotiovella ja sitten se ampuu haulikolla ilmeisesti. Kun se on niin sekavana, niin se ampuu sen miehensä sillä haulikolla. Ja sitten John jää yksi ja sitten se niin kuin viimeistelee siihen noita kulttiin liittymisen. Ja mun on pakko painottaa tässä, että kyseessä ei ole mitenkään semmoinen niin kuin noita kultti, missä tehtäisiin kaikki hirveän pahoja juttuja ja keiteltäisiin kissoja ja muuta, vaan siis se on semmoinen aika niin kuin loppuviimein viattoman oloinen kultti. Ja tässä se harjoittaa tätä noituutta. Ja sitten se niinku kuvittelee ainakin, että asiat tapahtui sen takia, että hän harjoitti tätä noituutta. Tässä ei ikinä oikein selvitetä, että onko tässä mitään niinku yliluonnollista vai ei. Mutta joo, mä näen tämän niinku keski-ikää lähestyvän naisen tämmöisenä kasvutarinana, jos sitä voi sanoa. Mutta en mä tiedä, voiko tätä kauhuelokuvaksi sanoa varsinaisesti. Ainakin tämä tunnelma on vuoden ajan mukainen, että tässä on semmoinen niinku syksyinen keli ja tässä on niinku semmoisia kauhukohtauksia, mutta ei tämä silleen niin kauhuelokuva varsinaisesti ole. Mutta joo, mä antaisin tälle arvosanaksi 4/10. En mä tiedä, olisi toi nyt niin tylsä, mitä mä muistin. Kyllä toi nyt ainakin silleen osittain tuntui semmoiselta ihan hyvin tehdyltä elokuvalta ja omasta mielestäni mä ymmärsin ton idean, että kaikki tää niin kun on tätä päähenkilön turhautumista elämään ja sen omien niin kun mielialojen ja tunnetilojen kanssa kamppailua. Mut kyllä tässä valitettavasti on semmosia niin kun suvantokohtia paljonkin, siis semmosia, mitkä junnaa niin kun oikeasti paikallaan. Ja no tää on 1,5 tuntia, mut silti ei todellakaan Romeron parhaimpia. Ei mulla tästä oikein mitään muut sanottavaa ole, harmi vaan siis sinänsä, että tää oli just sitä semmoista niin kuin tylsä kategorian materiaalia enimmäkseen. Tää ei ollut niin kuin niin huono, että tää olisi viihdyttävä. Tää ei ollut niin huono, että tää olisi halunnut haukkua ja dissata. Kyllä mä väitän, että aika pitkä aika saa mennä, että mä katson tän uudestaan. Et se 4/10 arvosana tulee oikeastaan siitä, että mä niin kuin näin tässä jotain semmoista potentiaalia. Mut sitä ei viety ihan niin kuin tarpeeksi isoille urille. Mut jos teitä on aina kiinnostanut, että mitä George A. Romero on tehnyt esimerkiksi Night of the Living Deadin ja Dawn of the Deadin välillä, niin no, se on tehnyt muun muassa tämän elokuvan. Ja sitten se on tehnyt elokuvan nimeltä Martin ja There is Always Vanilla ja Crazysin. Mutta kaikille Romeron ystäville, niin kyllä tässä niin kuin Romeron semmoinen ohjaustyyli kyllä näkyy, että ja tää John White pääosassa, niin mun mielestä se oli ainakin hyvin roolitettu, että mä ainakin ostin koko ajan sen, että tää nainen on tosi semmonen turhautunut ja masentunut. Jees, ei mulla muuta tällä erää tässä jaksossa. Mä kiitän kaikkia katselijoita, ketkä katsoi tämän videon ja kaikkia kanavan jäseniäkin totta kai. Ja seuraavassa jaksossa, eli huomenna, me matkustetaan Italiaan. Pysymme vieläkin vuodessa 72, mutta me puhutaan elokuvasta, mikä on mulle täysin uusi tuttavuus. Siihen asti, näkemiin!